No niin, se olisi sitten hyvää huomenta. Ja mulla meni vähän pitkäksi toi tossa, kun otin sitä, join sitä kahvia silloin 9 jälkeen, niin menin 2:lta nukkuun. Se oli kello 2 aamuyöstä, kun menin nukkuun ja tuli sitten vähän valvottua siinä, kun ajattelin, että joo, että en mä kauheasti valvo, olin tuossa tietokoneella ja sitten katsoin kelloa, että kello on sen verran, että mä voisin elokuvan katsoa, niin sitten katselin Gremlins. Tiedätte varmaan semmoisen sen ruskean karvapallon, semmoisen kuin Gremlins. En tiedä, tietääkö Jonnet sitä, mutta kaikki nuoret ja muut, en tiedä, tietääkö ne semmoista, mikä oli muuten ne ruskea karvapallo. Sitten siinä on niin kuin silmissä toisessa puolella silloin valkoinen osuus ja toinen on ruskea ja muuten sitten se oli selästä ruskea. Sitten tästä kaulalta muuten se on valkoinen tässä kaulan alta mahaan asti tai jalkoihin asti. Käsissä silloin kämmenissä silloin vähän tässä kämmenen päällä valkosta. Ja sitten se on muuten ruskea, se, niin kuin takaa se on ruskea, semmoinen niin kuin pieni karvaukko, niin sitä ei saanut kastella. Sitten 12 jälkeen ei saanut syöttää enää ruokaa. Ja se ei saa valossa olla, eikä saa antaa auringonvaloa, muuten se kuolee auringonvaloa. Niin, se oli ihan hyvä leffa, niin se tuli katsottua ja sitten oltiin muuten koneella tuossa, niin meni vähän pitkäksi toi. Meni vähän pitkäksi tota, tuli vähän valvottua, kun rupesikin piristään se kahvi niin, että ei sitten oikein nukuttanutkaan. Kun tuntui niin, että ei oikein ei väsytäkään niin enää, niin mitä sitten ennen sitä kahvia väsytti tossa. Niin. Tämmönen tapaus kävi sitten ja nyt mä heräsin jo 7 aikaan ylös tässä. Ja tällaista rupeen tästä laittamaan kahvit valmiiksi äkkiä, että saa kahvia ja pääsen mittaamaan saakutin verenpaineet ja kahvit ja tämmöiset näin. Näillä mennään eteenpäin tähän torstain. Hiivitään torstaita eteenpäin. Että kyllä taas viikko on mennyt kohta liian pirusti. Nyt jo torstai. Ajatelkaa, jo torstai. Tämmöstä. Kyllä se tästä pikkuhiljaa. Pimeitä on kuin huopa tossa tehtaalla, kun ei ole sitä lunta, joka toi sitä valoo. Aika pimeitä on. Jos olisi vähän luntakin tossa, niin katuvalot kun hohtaisi tuohon lumeenkin, niin tulisi vähän valosampaa, kun ne valoa, lumi antaa valoa sieltä enemmän. Mutta kun lunta ei ole, ja saisi tulla kyllä lunta, tää tässä ei ole kauan aikaa enää, että lunta saisi olla. Kattokaa nyt, tässä ei ole kauan aikaa enää. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 7, melkein 7 päivää aikainen, kun on toi ensimmäinen joulukuun päivä. Kun nyt on torstai, niin se on viikko, tasan viikko, niin sitten on joulukuun ensimmäinen päivä, niin silloin sais olisi sitä olla lunta, niin se olisi mukavampi, kun joulunakin olisi lunta, ettei olisi taas, että vedetään potkukelkalla niin tuossa asfaltilla, että kipinät vetelee, tai vedetäänkö se auton perässä. Rupeeko mä vetämään potkukelkalla auton perässä, että kipinät vetää. Tuommoista. Semmoista vaan tähän aamuseen ja sitten ei ole tullut pakkasta. Eikä tuolla niin kuin lapsille mitään tekemistä ulkona, potkia kiviä, niin kuin mä oon sanonut, ei talvella pitäisi päästä pulkkamäkeen, pitäisi päästä touhua niitä talvisia leikkejä, mutta kun ei tuolla ole lunta, niin potkitaan sitten kiviä sitten. Sitten potkitaan kiviä sitten. Tämmöistä, mutta ei tässä sen ihmeempää tähän, että nyt laitetaan kahvia ja tästä lähdetään niin ja sit mun pitää kiittää oikein kovasti. Iso kiitos sille, joka on keksinyt kuntopyörän. Sille niin isot kiitokset, kuka sen on keksinyt. Kuka on keksinyt kuntopyörän. Ei tässä nyt näe tonne ei nyt näe, kun ei mulla on valoa tähän. Tähän ei saa valoa tähän kameraan. Niin. Oikein isot kiitokset sille, joka sen idean on keksinyt. Kuntopyörän on keksinyt ja saanut toteutettua kuntopyörän. Ja sitten se on sanonut, että kuluttajatkin voi ostaa, ettei sitä aina ole salilla, että pitää mennä sinne salille, missä on muitakin säätäjiä, kun salilla on vähän sellaista muutakin säätäjää.
Että se tuo aina sitä omaa hilpeyttä, kun salille menee ja sitten vääntää rautaa, niin se tuo aina sitä omaa hilpeyttä, kun sinne menee. Että kun meet salille, niin siellä kaikki kattoo, kun sä meet sinne, minkälainen tyyppi sä oot, mikä sun vahvuudet on, paljon sä nostat penkistä, ne ajattelee, että paljon tommonen tuntuu, että näyttää aika rimppakin tulta, paljon se nostaa penkistä, ne ajattelee. Ja sit kun sä meet ottaa penkistä, niin, tai meet tekee niitä rautoja, nostaa niitä, niin ne ihmettelee, että ei tos tuu mitään. Ja sitten pitäisi mennä tuntuu, että ihmiset haluaa mennä neuvomaan, että sä teet ne liikkees aivan väärin, että sä et osaa salilla niinku vääntää rautaa, että sä teet ne liikkeet aivan, ne liikkeet menee päin persettä, että sä et osaa tehdä ne liikkeet, niin jonkun pitää aina mennä, tuntuu, että joku menisi neuvomaan sitten, että teen ne näin ja näin, eikä ne tehdä tälläin. Niin se on vähän semmoista, että siinä on vähän sellainen meininki, että ei kiitos meikäläiselle. Ei tarvitse muiden miettiä, paljon meikäläinen nostaa penkistä. Kun niitä onneksi pystyy kotonakin tekemään näitä samoja juttuja melkein kuin mitä salilla pystyy tekemään. Niin se on paljon mukavampaa sitten siinä ihan omassa rauhassa, niin ei tarvitse muiden kyttää kyylää, paljon penkistä nousee ja paljon miten mä väännän sitä rautaa, jos mä haluan sitä vääntää. Niin ei tarvitse muiden sitä katsoa ja ei tarvitse sitten sitä hilpeyttä esiintyä muissa henkilöissä. Se ei tarkoita, niin, että semmoista se on, että sellainen on, kun ihmiset on vaan sellaisia, että se tuo sitä hilpeyttä muihin henkilöihin. Ihminen on vaan semmoinen. Se ei koskaan osaa olla semmoisessa omissa oloissaan, että aina pitää olla semmoinen, joka katsoo ja ihmettelee muita ihmisiä. Että kukaan ihminen ei ole semmoinen, että toisten asiat ei kiinnosta. Aina jotakuta kiinnostaa jonkun muun ihmisen niin kuin asiat, miten se toimii, että miten toi tietty henkilö tekee, että niin, kukaan ei ole semmoinen, että ihmiset saa mennä rauhassa tuolla, että ketään ei sillä niin kuin kiinnosta, mutta aina kaikkia jotain, aina joku kiinnostaa jotain uutta, jos jotain uutta näkee, että mikäs toi henki, niin vähän otetaan selvää sitten asioista. Ei nyt ihan sillä, mutta melkein. Joo, mä rupeen tässä nyt pistämään tätä kahvia tästä, otetaan tästä nyt vähän tätä. Yksi. Kaksi. Kolme ja noin. Lisät siihen vielä noin. Sellaista se, sellainen suomalainen ihminen vaan on semmoinen ihmeellinen, että sen pitää sitten niin. Ja sitten jos tietyissä, sanotaan, että pienessä salissa, sitten kun se menee, niin se on aina täynnä. Saa odottaa vuoroonsa näissä salihommista, että siinä saa aina ottaa sitä vuoroonsa, kun menee sinne salille tekee jotain rautaa vääntään. Niin siellä saa aina, niin kuin, aina melkein odottaa sitä omaa vuoroonsa, että pääsis nostaa niitä rautoja. Mutta sitten taas, kun niitä ei huolleta, ne on ihan perseestä ne vehkeet, kun niitä ei koskaan kukaan huolla siellä, niin on aina on paskana tai ei ole paskana tai sitten ne on ihan minkälaiset vehkeet. Semmosta se on, mutta ei siitä salihommissa sen enempää, että se ei koskaan ole meikäläisen juttu vääntää rautaa ja näyttää sellaiselta kaapilta lihaksia ja on ympärillä semmoista, niin kuin näyttää sellaiselta kauhealta kaapilta. Mutta ei se on, kaikille on onneksi jotain. Näin. Onneksi on kaikille jotain, ettei ole aina sitä samaa juttua. Ja tällaista. Kun meikäläiset on kysytty, että miksi mä en mene salille vääntää rautaa, mutta se ei ole meikäläisen juttu koskaan ollutkaan. Mä joskus ollut käynyt salilla vähän sen yrittämässä rautaa vääntää, niin ei siitä meikäläiselle tullut mitään. Ei vaan ole kipinää syntynyt siihen, että väännettäisiin rautaa niin, että lähtee ja ruvettaisiin pullistelemaan jossain, niin kuin siinä tulee se, että sit kun väännetään rautaa, niin siinä myös pullistellaan lihaksilla ja näytetään, että minkälaiset lihakset löytyy, niin mä en ole semmoinen pullistelija saman laukka, joka kattelee ja vääntää ja tuommoista. Ja sitten
en nyt sano, mutta yleensä huomaa, että tietyt henkilöt kulkee tietyissä verkkahousuissa, sitten niillä on pilottitakki, niin niistä ainakin huokuu se, että ne on salilla kävijöitä. Jotkut nähnyt, että olisi, mutta en siitä sen enempää. En rupea siitä sitten. No, mä pistin jo kahvit päälle, vaikka mä en ole verenpainetta vielä mittailu, niin pistin jo kahvit tulemaan. Oho. Äkkiä mittailee verenpaineita, että mä voin juoda kahvi, ettei se jää väliähdy toi kahvi, niin nyt äkkiä mittaa verenpaineita niin perkeleesti tähän nopeasti, että pitää saada mitattua verenpaineita ennen kuin mä juon kahvia. Ei, mutta kun nyt on pakko lopettaa, kun pitää juosta mittaa verenpaineita näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tämmönen oli meikäläisen aamu tästä, että tuli sitten vähän valvottua pitkään, kun kahvi piristikin, eikä se, vaikka ei pitänyt piristää, mutta silti se piristi niin, että tuli vähän nukuttuu, meni vähän pitkäksi ja en mä nukkunut kuin joku noin 5 tuntia. Tämmönen tapaus. Joo. Ei, mutta kun mä rupein tästä laittaa vaatetuksia ja saan uudet farkukki tänään käyttöön tosta noin. Levikset käyttöön. Katsotaan nyt, otanko nämä levikset käyttöön sitten. Haittaako? Nämä on uudet levikset, ei nämä uudet levikset on, mutta levikset nämä kuitenkin on. Levikset, mutta haittaakohan nää täältä. Näkyyköhän nää se tänne, jos ottaa käyttöön, niin näkyyköhän noi tuolta, tommoset jäljet täällä levikset, näissä farkuissa. Pienet ompeleetko täällä on sitten? Tai tommoset jäljet, mutta ei kai ne haittaa. Juu. Ei näistä sen enempää, näissä oli katsotaan, että millaiset lahkeet näissä oli, kun näissä liian lyhkäiset lahkeet, mutta semmonen tapaus. Nyt täytyy tästä kipasta ja lopettaa, että voi mä mittailla verenpainetta, niin laitetaan tääkin kohta linjoille. Ei muuta kuin tällainen torstain aamu meikäläisellä tässä. Minkälainen sinun aamusi on yleensä? Pitääkö sinun saada kahvia vai oletko niitä teenkittaajia näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän? Ja oletko sinä se raudan vääntäjä?